Tällä viikolla, jos olet seurannut, siis ihan tässä lähipäivinä, jos olet seurannut kristillistä niin kuin mediaa tai missä sitä nyt on, kristillisissä uutislähteissä ja muissa, ja varsinkin jos olet enemmänkin tietoinen niin sanotussa teologisesti reformoidussa maailmassa, johonka meidän seurakunta kuuluu opillisesti, niin todella surullisia uutisia tässä siis, oliko se nyt 2 päivää sitten, todella tunnettu saarnaaja, arvostettu saarnaaja nimeltä Steve Lawson, joka on mun entinen saarnausprofessori. Steve Lawson, hän opetti mulle 2 tai 3 taisi olla saarnauskurssia. Olen oppinut häneltä paljon, lukenut kirjoja, joita hän on kirjoittanut ja kuuluu hänen saarnaavan. Kuulin hänen saarnaamaan siis tänä vuonna alkuvuodesta, kun Laurin kanssa oltiin Shepherds-konferenssissa ja TMAI-konfas siellä ja näin hän saarnasi. Mutta siis meidän piireissä ja minun entinen raamattuprofessori, erittäin lahjakas saarnaaja. Sanoisin, että niin kuin monella tavalla niin kuin parhaimmasta parhaimpia niin kuin saarnaajia. Sillä on syynsä, miksi hän niin kuin just saarnausprofessorina. Ja se, mikä on nyt se todella ikävä uutinen ollut tässä nyt lähipäivänä, että hän on siis tehnyt syntiä, hän on pettänyt vaimoaan, hän on tehnyt aviorikoksen ja hänet on sen valossa, koska me reformoiduissa piireissä otamme Raamatun tosissaan ja otamme tosissaan seurakunnan johtajan kriteerit, 1. Timoteuksen kirje, seurakunnan johtajan tulee olla nuhteeton, yhden naisen mies, niin, joka hän on nyt niin kuin, sitä tietysti vastoin. Hänet on astettu alas vastuutehtävistään siinä seurakunnassa, missä hän on palvellut. Hän ei ole ymmärtääkseni varsinaisena pastorina toiminut, mutta saarnaajana siellä seurakunnassa Dallasissa Trinity Bible Church, kun sen nimi oli. Ja sitten hänet on myös, mulle tuli kirje meidän raamattukoulusta, siis missä mä opiskelin Master's Seminaries, tuli kirje, jossa selitettiin kanssa, että hänet on kaikista hänen vastuutehtävistä. Kaikki kristillinen johtajuus, kaikki pois. Siis hän nyt niin kuin kaikista näistä asioista, hän ei ole nyt raamattukoulussa professorina, hän ei ole seurakunnassa saarnaajana, hän ei ole missään konferensseissa puhumassa, ja mistään kaikista hänet on niin kuin poistettu. Se ei tarkoita, että nämä ihmiset jotenkin, että he vastustavat häntä tai jotenkin, että eivät he haluaisi auttaa häntä, vaan se tarkoittaa sitä, että on raamatullinen ymmärrys siitä, että henkilö, joka on johtotehtävistä, niin jos hän ei ole moraalisesti sitä, mitä Raamattu sanoo olevansa, niin hänen täytyy asettua alas siitä tehtävästä. Se on asia erikseen sitten, että ihminen ymmärtääkseni, mä en tiedä yksityiskohtia, mutta ymmärtääkseni hän tekee parannusta siitä ja ei yritä puolustaa syntiä ja näin, niin seurakuntan jäsenenä ja niin kuin se parannuksen teko ja seurakunnan johtajat auttaa häntä siinä hänen vaimonsa kanssa ja mitä kaikkea siinä sitten nyt tapahtuu, se niin kuin prosessi. Eli siinä on niin kuin toivottavasti tapahtuu parannusta ja että se jopa avioliitto vielä saataisiin heidän tilanteessa niin kuin, raiteille näin ja mitä nyt onkaan. Mutta kristillistä johtajaa hänestä ei tulisi enää tulla, eikä tule Raamatun mukaan. Mutta miten meidän sitten tulisi niin kuin ajatella, jos ajattelemme tämmöistä niin kuin suurtakin henkilöä, tosi arvostettuja näin, ja mäkin olen nähnyt niin kuin Facebookissa monet ystävät ja muuta, ja ehkä jotkut tekivät, että miten ihmeessä, mies niin kuin Steve Lawson niin kuin, ja tällainen niin kuin, tilanne. No se muistuttaa meitä tietysti siitä, että jokainen on kykenevä mitä suurimpiinkin synteihin. Ja se muistuttaa meitä kuitenkin siitä kanssa raamatullisesta periaatteesta, jota me näemme. Ja taas tänään, kun vaikka on ihan eri konteksti jossain määrin, me ollaan ensimmäisessä Mooseksen kirjassa, luku 29, mutta se muistuttaa meitä siitä aika niin kuin vakavalla esimerkillä se, että sitä mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Sitä, mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Oli se henkilö sinä ja minä, oli se henkilö Jaakob tai oli se henkilö Steve Lawson. Mä en väitä tietäväni mitään yksityiskohtia Steve Lawsonin elämästä ja muuta, ja ei se niin kuin siinä mielessä kuulu minulle. Mutta kyllä niin kuin,
Raamattukoulun miehetkin tietää, niin kuin mä sanoin pari vuotta sitten jo. Ja siis ihan vaan tällainen ei mikään yksi salaisuus millään tasolla, mutta se mikä mua näin niin kuin sivusta katsojana, kun mä katsoin Steve Lawsonin, kuinka paljon arvostan häntä, niin mitä mä mietin hänen elämästään, miten mies on jatkuvasti tien päällä. Siis Steve Lawson, sitä seuraatte, niin sehän valehtelematta varmaan joka viikko matkustaa. Ja siis hyvä tehdä työtä ja näin ja puhua konferensseissa ja ympäri maailmaa ja kaikkea. Mutta samaan aikaan, kun miettii ja näkee sitä ja sitten kun hänen vaimonsa ei ole hänen kanssaan, ymmärtääkseni melkein ikinä, että se ei voi tehdä hyvää avioliitolle. Se ei voi, mä niin pelkään sellaisen tilanteen puolesta, jossa mä näen, niin kuin, että onko sä vaimon kanssa niin ikinä ja jatkuvasti tien päällä. En tiedä, enkä nyt väitä tietäväni, että mikä on johtanut mihinkään, mutta kyllä se niin kuin näyttää siltä, että tämä nyt on varmaan luultavasti iso syy ja iso osa siinä, että kylvää tietynlaista elämäntyyliä, ja jossa sitten heikottuu tietyt asiat. Ja ei mitään siis hyvää Jumalan työtä, mutta jos sä uhraat perheesi, vaimosi tai lapsesi niin kuin jotenkin Jumalan alttarilla, niin se ei ole oikea asia. Se ei ole oikea asia. Ja nämä asiat hänenkin elämässään, vaikka ei tiedettäisi yksityiskohtia tai muuta, niin se me kyllä tiedetään raamatullisesti, että ei ihminen mene niin kuin semmoisessa tilanteessa, jossa on täysin niin kuin hengellisesti kypsä ja vahva, ja sitten seuraavana päivänä niin kuin täysin tehnyt niin kuin aviorikoksen. Se ei tapahdu yössä. Se ei niin kuin tapahdu. Se ei tapahdu, vaan asiat menee pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa ruvetaan kylvämään tietynlaista. Ja kyllä mä ainakin pystyn kuvittelemaan sen helposti, niin kuin, että jos sä oot jatkuvasti melkein niin kuin tien päällä ja paljon yksin ja hotellihuoneissa ja näin poispäin ja ilman vaimoa, ja sitten se suhde vaimoon niin kuin tulee kylmemmäksi ja niin kuin näin, ja sitten on tilanne, jossa joku toinen nainen niin kuin näin, ja varsinkin tämän arvostettu johtaja, että moni se olisipa niin kuin Steve Lawsonin vaimo tai jotain tällaista. Ja mitä siinä nyt sitten on tapahtunut? Mutta tietynlaiset päätökset, niin niillä on seurauksia. Ja mä haluan aloittaa tänään taas lukemalla tämän yhden kohdan, mitä mä oon lukenut aikaisemminkin muutama viikko sitten. Mutta koen sen erityisen tärkeänä tähän teemaan liittyen, tähän mitä me katsotaan nyt Jaakobin elämässä. Tämä sama teema, tämä, että mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää, ja sitä ennenkin, niin Galatalaiskirje Uudessa testamentissa. Galatalaiskirje, luku 6, jae 1. Veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, ojentakaa te hengelliset häntä sävyisyyden hengessä, mutta ole varuillasi, ettet sinäkin joutuisi kiusaukseen. Ja pysähdyn tuohon hetken. Tämähän niin kuin mitä on siis, se on hyvä, mitä hänen seurakuntansa vanhimmisto on tehnyt, että he on asettanut hänet alas tästä tehtävät. Se on raamatullinen, se on oikein. Ja rakkaudessa he pyrkii auttamaan häntä. Mutta siis tämä veli tässä johtajuustehtävässä, Lawson, on tehnyt syntiä, ja hänen tulee tehdä parannus ja hän tulee astua alas tästä tehtävästään. Ja häntä on nyt ojennettu sävyisyyden hengessä ja auttaa tässä. Kyllä, tämä on kaikki niin kuin hyvä ja oikein, mitä on tehty. Ja jos rukoilet hänen puolestaan, hänen vaimonsa puolesta ja perheen ja sen seurakunnan. Ja me emme tiedä tietysti, kuka tämä toinen nainen sitten, onko hänellä mahdollisesti perhe, mutta synti tietysti rikkoo monia näitä perheitä, ja se rikkoo ja niitä, jotka ovat niin kuin luottaneet ja seuranneet tietyllä tavalla Steve Lawsonin opetusta ja kaikkea tätä. Ja saatana iloitsee, kun hän saa kaadettua kristittyjä. Ja saatana erityisesti iloitsee, kun hän saa kaadettua kristillisiä johtajia. Koska se niin kuin, ne hyökyaallot siitä niin kuin seuraa niin kuin vielä enemmän. Ja tämä on tärkeä muistutus tästä niin kuin realiteetista. Ja rukoilkaa minun puolesta, rukoilkaa Laurin, Henrin puolesta, seurakunnassa, toinen toistemme puolesta yleensäkin, mutta siis erityisesti miehet seurakuntajohtajuustehtävissä, niin se paine ja kiusaukset voi olla niin eri tavalla eri tilanteissa, ja sitten se
niin kuin, tilivelvollisuus siinä, ettei pyri niin kuin, ettei ruve kylvämään elämän päätöksillään tavalla tai toisella, että asiat rupeaa johtamaan pikkuhiljaa asioihin, joka sitten johtaa mitä katastrofisiin tuloksiin, niin kuin esimerkiksi nyt Lawsonin elämässä. Sitten Galatalaiskirja jatkuu, luku 6 ja 2. Kantakaa toistenne kuormia, niin täytätte Kristuksen lain. Jos joku luulee olevansa jotakin, vaikka ei ole mitään, hän pettää itsensä. Tutkikoon kukin omat tekonsa, silloin hänellä on kerskumista vain siitä, mitä hän itse on, vertaamatta itseään toisiin. Sillä jokaisen on kannettava oma taakkansa. Ja tämä kanssa tästä nyt muistutus se, että siis olisi sitten niin kuin, Steve Lawsonin tilanne tai muuta, niin sitten, että onko minun elämässä, kylvänkö mä minun elämässäni jollain tavalla, laiminlyönkö mä minun vaimoani, miestäni, tai laiminlyönkö hengellisessä elämässäni jotain, onko tiettyjä asioita, jotka niin kuin mä tiedän, että on väärin ja jollain tavalla ja tulee niin kuin johtamaan enemmän ja enemmän. Miten minun omassa elämässäni katsoa omaa elämäänsä, ettemme petä itseämme ja ajattele itsestämme jotain suuria, joka sitten johtaa itse petokseen. Tutkikoon kukin omat tekonsa. Jos meidän täytyy tehdä parannusta, meidän täytyy tehdä parannusta ja nöyrtyä Jumalan edessä ja tehdä muutoksia elämässä Jumalan kunniaksi. Sitten tämä jatkaa jakeessa 6. Jakakoon se, jolle sanaa opetetaan kaikkea hyvää opettajalleen. Ja 7. Älkää eksykö, Jumala ei salli pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka kylvää lihansa, niittää lihasta turmeluksen, mutta joka kylvää henkeen, niittää hengestä iankaikkisen elämän. Kun teemme hyvää, älkäämme väsykö, sillä aikanaan saamme niittää, jos emme lannistu. Niin kauan kuin meillä siis on vielä aikaa, tehkäämme hyvää kaikille, varsinkin uskon ystäville. Jumala ei salli pilkata itseään, mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Ei Steve Lawson tai kukaan muukaan synnin tekemisellä voi menettää pelastustaan, siis synnistähän me pelastutaan, jos hän on, niin kuin ymmärrykseni on, ja ei mulla muuta syytä ajatella, siis uskon, että hän on kristitty ja että hän tekee parannusta ja kaikki tämä. Hän ei siis menetä niin kuin pelastustaan, kun se pelastus tuli yksinkin armosta. Ei se tullut tekojen kautta tietystikään alusta kaamaan. Se tulee Jeesuksen, Kristuksen täydellisen elämän ja uhrikuoleman tähden se pelastus. Eli ei ole kyse siitä, että ihminen pelastaa tai menettää hengellisen pelastuksensa ja iankaikkisen elämän, mutta me voimme saada paljon pahaa aikaan omassa elämässämme, jotka niin kuin, mitä surullinen asia nyt, että tämmöinen niin kuin suuri niin kuin johtaja, sitten se on, niin kuin, nyt se on niin kuin, koko hänen palvelustehtävänsä on niin kuin, synnin niin kuin riepelemään niin kuin, jossain määrin vähän niin kuin yhtä tyhjän kanssa tästä eteenpäin. Ei siinä mitään, siis kaikki ne oikeat asiat, mitä hän on sanonut, hyvä ja oikein ja näin, mutta kyllä on varoittava niin kuin esimerkki. Varoittava esimerkki. Ja toivon ja rukoilla, että hänen jopa avioliittonsa vielä voisi eheytyä ja kaikki muu. Ja kristittynä miehenä niin kuin kasvaa ja niin kuin näin. Mutta se palvelustehtävä, se on ohi. Se on niin kuin wasted. Ja mikä niin kuin surullinen tilanne miehen elämässä. Ja kun me nyt jatkamme Jaakobin elämän katsomista, niin Jaakob, suuri johtaja, Jaakob, hän jonka nimeksi muuttaa Jumala Israel, hän joka on itse Israel jossain määrin, ja hänestä, josta tulee 12 Israelin kansakuntaa, ja Jumala itse kutsuu itseään nimellä Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, niin tänään me tullaan Jaakobin elämässä siihen nyt ensimmäiseen isoon etappiin, jossa Jaakobin suoraan päin näköä tulee nyt palkka petoksesta. Tulee jossain määrin naurettavalla tavalla ja ironisella tavalla ja niin kuin in your face. Siis kirjaimellisesti, kun hän herää aamulla ja tajuaa, mitä hänelle on tapahtunut.
Ja kun me luemme tätä kertomusta, niin meidän täytyy ymmärtää tosiaan tämä kanssa, että mitä on tapahtunut Jaakobin elämässä, mitä tämä Jaakob on tehnyt, mitä hän on kylvänyt ja mitä hän nyt niittää ja mitä hän niittää loppuelämän. Jaakobin elämä suurimmalta osin on tosi traagista. Ja sanoisin, että se on kaikki siis, mistä se johtaa juonensa. No se petos, hän toimii petollisesti, häntä petetään tässä. Sitten hänellä tulee 2 vaimoa tämän petoksen seurauksena. Sitten se kaikki ongelmat, joita siitä, että sulla on 2 vaimoa ja skismat ja muut, 12 poikaa. 11 niistä haluaa tappaa sen yhden. Melkein tappaakin Joosefin ja sitten tosiaan päättää myydä hänet orjaksi ja myyvätkin hänet ja orjana sitten hänet myydään ja hän menee. Ja sitten vuosi toisensa jälkeen Jaakob elää surullista elämää surren tätä hänen lempipoikaansa Joosefia. Luulen, että hän on kuollut, mutta ei hän ole edes kuollut, mutta hänen pojat vaan niin kuin vuosi toisensa jälkeen valehtelee isälleen päin naamaa siitä, että he, niin kuin veljensä on jotenkin niin kuin kuollut ja näin. Ja siinä välissä tapahtuu kaikenlaista muutakin, kun Simeon ja Leevi tappaa kokonaisen kylän ja muuta. Tämmöistä niin kuin petosta ja vaikeutta ja hänen niin kuin elämässään. Hän niittää sitä. Silti Jumala on uskollinen tässä kaikessa. Jumala käyttää tätä miestä ja osittain Jaakob on hyvä esimerkki meille kanssa tietyissä kohdissa. Uudessa testamentissa hebrealaiskirje luku 11 ja 21 niin puhuu siitä kanssa, kuinka myöhemmin Jaakob uskossa, kun hän kuoli ja antoi siunauksen. Siis Jaakob on niitä yksi uskon sankareita. Mutta niin kuin Raamattu on meille rehellinen ja kertoo todelliset asiat niin kuin ne todella on, ei mitään kiiltokuva, feikki biografiaa, vaan todellisesti, niin se kertoo meille myös ja näyttää, että jopa nämä suuret patriarkat, niin heillä on suuria ongelmia ja sitten me nähdään heidän päätöksiään, kuinka se sitten näkyy heidän elämässään. Me nähdään tänään petoksen yllättävä palkka Jaakobin omassa elämässä. Me ollaan siis ensimmäisessä Mooseksen kirjassa luvussa 29. 29 ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Mä oon muuten lähivuosina oppinut arvostamaan enemmän, niin kuin lukemaan muutakin, tai niin kuin ennen mä luin vaan teologiaa, sitä enemmän en lukenut mitään. Sitten tuli usko ja rupesin lukea teologiaa ja Raamattua, joka on tietysti kaikista tärkein Raamattu. Se, mitä mä oon nyt kun lasten kanssa ja luen heille niin kuin satuja ja kertomuksia ja muuta. Ja on oppinut niin kuin ymmärtää hyvällä tavalla. Se on auttanut mua, uskon myös, ymmärtää Raamattua. Se Raamattu on todellinen historia. Mutta se, mitä joskus niin kuin fiktiivisessä kerronnassa tai jopa jossain TV-sarjoissa ja muussa, niin kuin sä kuulet jonkun kertovan jonkun tarinan. Oli se elokuva tai kirja tai joku tahansa muu. Siinä nyt ei loppujen lopuksi niin paljon eli. Mutta sä niinku kuulet sen tarinan ja sitten sä niinku huomaat, sä niinku ajattelet, että mitä tämä henkilö tekee. Sitten jos sä katsot vaikka elokuvaa ja yhtäkkiä siinä kuvataan jotain esinettä, sitten sä mietit, että miksi tässä näytettiin tämä esine. Sillä on niinku tarkoitus, miksi se niinku elokuva näyttää, tai miksi tässä näytettiin tätä henkilöä kuin näin. Ja sitten sä niinku mietit, mitäköhän tässä tapahtuu myöhemmin. Okei, myöhemmin. Sä pyrit, kun sä tiedät, että se on tarina, siinä kerrotaan sulle jotain. Sä ymmärrät, että kuitenkin kaikki, mitä he siinä kuvaa tai kuvailee kirjassa, se jollain tavalla niinku avaa sitä maailmaa, selittää asioita tavalla tai toisella. Ja joskus me niinku unohdetaan tämä, kun me luetaan Raamattua. Siis jotenkin, ehkä se on jotenkin, että meillä on laitettu niinku aivot jotenkin, että koska Raamattu on Raamattu, jota se tietysti on, ja se on Jumalan sana, mutta kuitenkin tämä on todellista kerrontaa, ja se, minkä Jumala on meille nähnyt viisaaksi, että me tiedämme, niin jos mainitaan jostain asiasta, mainitaan, että siinä oli iso kivi, niin sitten se, hei, miksi siinä mainittiin, että siinä on iso kivi? Tai sitten mainitaan myöhemmin, että se teki näin. Ja miksi siinä mainitaan, että se Jaakob kysyy noita kysymyksiä? Niin kuin, meidän tulisi kysyä niin kuin näin, että joskus on ehkä vaikea löytää niitä vastauksia, että miksi, ja sitten loppujen lopuksi on jotain kysymyksiä, joita me ei välttämättä löydetä vastauksia, mutta kuitenkin meidän tulisi lukea Raamattua sillä tavalla niin kuin pyrkien ymmärtää just, että miksi
miksi tässä mainittiin tuo detalji, miksi tämä, miksi tuo. Ja tämä on todellista kertomus, todellista historiaa, todellisia tapahtumia, mutta silti siinä niin kuin, se ei ole vaan, että siinä vaan mainitaan mitä tahansa turhia detaljeja, niin kuin joku kamera kuvaa jatkuvasti 24H ja jotkut asiat liittyy, jotkut asiat ei. Vaan siinä niin kuin jollain tavalla siinä on valikoitu tietyt maininnat, tietyt tilanteet, jotta me niistä oppisimme ja ymmärtäisimme. Eli tässäkin mielenkiintoisella tavalla mun mielestä tulee niin kuin, varsinkin tämä ensimmäiset jakeet tässä, tähän Jaakobin liittyen tämä kaivo. Ja siinä, niin kuin mä muistan, kun mä pari vuotta sitten saarasin tämän ensimmäisen kerran englanniksi, mä mietin, että miksi tässä on niin pitkä tällainen tilanne, että miksi Jaakob sanoo nämä kaikki jutut ja mitä ihmeestä niin oikein tapahtuu. Vähän niin kuin, että miksi, mitä väliä? Ja sanoisin, että nyt on vähän niin kuin ymmärtänyt paremmin, että okei, nyt mä ymmärrän, mitä tämä tarkoittaa jossain määrin. No, mä haluan nyt lukea tästä ja mennään tätä niin kuin tekstiä läpi, että jos sulla on Raamattu tosiaan 1. Mooseksen kirja 29 ja jakeesta 1. Jaakob tosiaan on lähtenyt tälle matkalle, koska hän on valehdellut omalle isälleen ja hänen veljensä nyt haluaa tappaa hänet ja näin poispäin. Ja nyt hän on lähtenyt matkalle ja hän on siinä aikaisemmassa luvussa Jumala antoi tämän näyn unessa hänelle ja Jumala on hänen kanssaan ja Jumala on uskollinen hänen lupauksilleen kaiken tämän keskellä, vaikka ihmiset sitten mokaavat suuntaan ja toiseen. Ja nyt me näemme Jumalan suvereenissa kaitselmuksessa. Siis tämä on jossain määrin kanssa, siis, kyllä mä sanoisin, että voidaan sanoa, että tämä on niin kuin Jumalan huumorintajua hyvällä tavalla kanssa. Ja tosiaan se, niin kuin tämä Jaakob nyt tulee niittämään sitä, mitä hän on kylvännyt. Mutta tässä tilanteessa meille kerrotaan, että Jaakob jatkoi matkaansa ja tuli idän kansojen maalle. No heti pysähdytään tuohon. Tuossa on lyhyt maininta, mutta tosiaan tässä on suunnilleen siis melkein 730 kilometriä suunnilleen, siis Beersebasta Beeteliin ja sitten nyt Haaramiin. Siis pitkä aika. Hän on ollut matkalla nyt niin kuin monta viikkoa, helposti kuukauden ajan, ja ei ainakaan meille kerrota, että hänellä olisi ollut jotain palvelijoita mukana. Ehkä hänellä on joku eläin, kameli tai joku jotain hän tietysti tarvitsee, eihän nyt ihan ilman mitään, niin kuin täytyy olla vesipulloa, jotain syömistä ja näin. Mutta kuitenkin vaikuttaa, että hän matkustaa yksin tällä matkalla ja hän on nyt matkustanut pitkän aikaa. Tämä on mielestäni mielenkiintoinen myös silleen, että hän on matkustanut pitkän aikaa ja siinä mielessä kun hän nyt tulee tänne, niin hän luultavasti on aika niin kuin heikoilla fyysisesti. Voitaisiin hyvin olettaa. Hän on matkustanut yksin ja tämmöinen pitkä matka ja varmaan syönyt vähän vähemmän kuin normaalisti ja näin poispäin. Ja varmasti niin kuin väsynyt tämän kaiken jälkeen. No hän nyt saapuu tänne idän kansojen maalle ja jae 2, sinne minne hän oli menossa, siis Haaramiin, niin kuin meille kerrotaan tässä myöhemmin. Jae 2, katsellessaan seutua hän näki kaivon. Hän näki kaivon. Ja kaivolla makasi 3 lammas- ja vuohilaumaa, sillä siitä kaivosta oli tapana juottaa laumoja. Kaivon suulla oli suuri kivi. Huomannut tässä kanssa, okei, nyt hän näkee ensimmäinen kaivo. Mikä tulisi mieleen, kun luetaan ensimmäistä Mooseksen kirjaa? Mitä tapahtui viimeksi, kun puhuttiin jostain kaivosta? No se oli se Abrahamin palvelija, joka lähetettiin hakemaan Iisakille vaimoa, ja hänkin tuli kaivolle. Voi jopa olla, että se on ihan sama kaivo, siis samalla alueella se ainakin on. Voi jopa, että se on sama kaivo, ja siinäkin oltiin tietysti etsimässä vaimoa. Se oli vähän eri tilanne, Abrahamin palvelija näin. Mutta kuitenkin ehkä tulee vähän mieleen, ai niin, tämmöinen vastaava tilanne on tapahtunut. Sitten tässä tosiaan mainitaan meille heti, että siellä on 3 lammas- ja vuohilaumaa ja että siitä kaivosta oli tapana juottaa laumoja. Okei, hän tulee, täällä on paljon näitä eläimiä, laumoja, useita laumoja, 3 laumaa ja niin kuin enemmän kuin siis muutama lammas vaan siinä. Ja sitten meille kerrotaan mielenkiintoinen, kaivon suulla oli suuri kivi. Ja sanoisin, että tämä on nyt yksi semmoinen, niin jos ajattelee jotain elokuvaa tai kirjaa, niin että miksi meille on tärkeää tietää, että tässä oli suuri kivi? Niin kuin big deal. No silloin
sillä on pointtinsa, miksi siinä mainitaan, että kaivon suulla oli suuri kivi. Ei siis mikä tahansa näköjään kivi, vaan erityisen suuri kivi tällä kaivon suulla. Ja kun me nyt luemme tätä enemmän, niin tämä tilanne vähän aukeaa tässä enemmän, mutta nyt on vähän niin kuin, miksi? Okei, iso kivi, 3 laumaa ja sitten ne paimenet, näiden laumojen paimenet. Ja 3, kun kaikki laumat olivat kokoontunut sinne, kivi vieritettiin kaivon suulta ja eläimet juotettiin. Sen jälkeen kivi pantiin taas paikoilleen kaivon suulle. Eli tässä kerrotaan, mikä on se käytäntö siellä. Nämä laumat tulee, paimenet sinne, ja sitten kun ne on kaikki tullut paikalle, kuinka monta niitä sitten onkaan, niin sitten se kivi vieritetään pois ja sitten juotetaan ja sitten vieritetään taas takaisin. Ja nyt tähän tilanteeseen tämä Jaakob tulee, jae 4, ja Jaakob kysyy kysymyksen näiltä paimenilta. Siellä on siis useita paimenia. Hän ei yksin siellä, eikä siellä ole vain yksi paimen, vaan siellä on useita paimenia. Ainakin nyt 3 näyttäisi olevan, kun on 3 laumaa. Ja hän kysyy, veljeni, mistä te olette? He vastasivat, me olemme Haaranista. Ja hän kysyy heiltä, tunnetteko te Laabanin, Naahorin pojan? Ja nyt hän tietää, hän on lähettänyt sinne, minne hän piti mennä. Hän piti mennä Laabanin luo, näin. Ja hän kysyy, he vastasivat, tunnemme. Ja Jaakob kysyy heiltä, voiko hän hyvin? He vastasivat, kyllä. Tuolla tulee hänen tyttärensä Raakel lampaiden ja vuohien kanssa. Okei, tämä on nyt tilanne. Hän on tullut tähän kaivolle ja kysyy miehiltä, että jes, ne on just sieltä päin, minne mä oon menossa. Ja ei ainoastaan se, vaan ne tuntee Laabanin, ja ei ainoastaan se, nyt Laabanin tytär Raakel on tulossa tuolla kauempana näkee. Hän tulee heidän lampaiden vuohien kanssa. Tämä on nyt se tilanne. Ja Jumalan johdatuksesta Jaakob on juuri oikeaan aikaan ja tilanteeseen Jumalan kaitselmuksessa tässä. Ja nyt on sitten, niin kuin me voitaisiin sanoa, että no joo, no sitten hän tapaa heti Raakelin ja näin poispäin. Mutta tässä on tämä, niin kuin, Jaakob jatkaa näitä kysymyksiä nyt heiltä, näiltä paimenilta. Jae 7, Jaakob sanoi, nythän on täysi päivä, eikä ole vielä aika koota karjaa. Juottakaa lampaat ja vuohet ja viekää ne laitumille. On nyt erikoinen tilanne. Tässä on tullut toisilta mailta, hän on matkustanut joku kuukauden verran, nyt hän tulee tähän ja hän näkee tämän tilanteen ja hän kyseenalaistaa heidän, miten he toimii, heidän työntekonsa. Hän käytännössä, mitä te oikein teette? Ja se, että hän edes kyseenalaistaa heitä tässä, tietysti tarkoittaa sitä, että Jaakob tiesi aiheesta jotakin. Eihän täysin vaan, että ei mulla mitään hajua lampaista ja näin, ja tänne mä tuun vaan, mitä te teette, näin. Vaikka Jaakob ei ollut metsämies niin kuin Esau ja hän vietti paljon aikaa kotona, niin ilmeisesti vaikuttaa siltä, että Jaakobin vastuussa ja hänen opissaan, tai näin mitä hän tiesi, oli enemmän juuri ne eläimet, joita he kasvattivat itse. Siis ei vaan villieläimet, joita Esau, vaan lampaita ja vuohia ja näin. Ja hän meni, otti sitten äitille ja teurasti ne eläimet ja näin. Ilmeisesti Jaakob tiesi aika paljon lampaiden ja vuohien kaitsemisesta ja siitä, miten asiat toimii. Ja hän tietää sen verran niin, että hän myös tietää, että tässä on jotain vähän kummallista, miten nämä nyt käyttäytyy tässä. Hän kyseenalaistaa heidät ja hänen kyseenalaistamisensa näyttää olevan vähän niin kuin itsestään selvä, että nyt hän on tosiaan täysi päivä, että miksi te olette jo täällä kaikki ja miksi, jos te olette jo täällä, niin miksi ette vaan sitten juota niitä ja vielä ehtii takaisin laitumille, ei nyt vielä ole niin myöhään ja näin poispäin. Paimenet vastaa tähän. He sanoo jakeessa 8, paimenet vastasivat, emme voi ennen kuin kaikki laumat ovat koolla ja kivi on vieretetty kaivon suulta, sitten juotamme lampaat. Okei? Mikä on syy? No he sanoo, että meidän pitää vielä odottaa muita laumoja, muita paimenia. No mikä siihen sitten liittyy? Ei tässä suoraan sitä, miksi niitä pitää odottaa, mutta näyttäisi olevan, niin kuin on meille aikaisemmin mainittu, että se kivi, joka on kaivon suulla, on erittäin suuri ja näyttäisi olevan, että se on suuri myös sitä varten, että
että se ei ole tarpeeksi pieni siksi vaan, että niin kuin yksi menee helposti työntämään sen pois, vaan siinä enemmänkin, että niin kuin tarvitaan monta miestä samaan aikaan tekemään siellä tietyllä tavalla se, että hei, me odotetaan, me tehdään tämä yhdessä ja yhdessä me saadaan liikutettua tämä kivi, mutta ilmeisesti nämä paimenet, joita nyt vähintäänkin oli 2, mutta luultavasti 3 tai mahdollisimman enemmänkin, jota jo oli paikalla, niin he sanoivat, että emme voi. Ehkä se oli vaan, että heillä oli tämä sopimus, että täytyy odottaa muita, mutta näyttäisi siltä, että se jossain määrin viittaa jopa siihen, että emme voi, että meidän täytyy, me tarvitaan sitä miesvoimaa vielä vähän enemmän ja sitten me tehdään nämä jutut, että näin. Koska loppujen lopuksi sitten se, että eihän se nyt ole niiltä toisilta pois, jos toiset ottaa aikaisemmin vettä, sama vesi siellä kuitenkin on ja näin poispäin. Eli se vaikuttaisi olevan, että se liittyy tähän suureen kiveen, koska kaivon suulla oli suuri kivi ja siksi täytyisi vielä odottaa. Ja ehkä ne jossain määrin myös nämä paimenet niin kuin tietyllä tavalla oikeuttivat laiskuuttaan, että he ajattelevat, että no ei he nyt halua enää mennä takaisin sinne ja niin kuin näin, että mieluummin tässä nyt odotellaan ja sitten, että niin kuin työpäivä silleen vähän niin sanotusti lyhyempi, että kun taas Jaakob näyttää, että ei, että tehkää nyt näin ja menkää takaisin, että vielä ehtisi ihan hyvin. Tässä tilanteessa Jaakob, kun hän vielä puhuu, jae 9, Jaakobin vielä puhuessaan heidän kanssaan, Raakel tuli isänsä lampaat ja vuohet mukanaan, sillä Raakelin oli tapana käydä paimenessa. Raakel on paimen. Tämä on muuten ainut esimerkki Raamatussa, missä on naispastori. Pastori tarkoittaa siis paimen. Paimen, pastori. Tämä on ainut esimerkki naispastorista Raamatussa. Vähän näin vitsillä sanon, mutta tietysti totuudenmukainen väite myös. Raamattu opettaa, että naispastorit tai naissaarnaajat ei ole raamatullinen asia. Naiset on mitä mahtavimpia Jumalan lahja, mutta seurakunnan johtotehtävä tai saarnaaminen ei Jumalan viisaudessa kuulu heille, vaan se on annettu miehille johtajina. Mutta tosiaan tässä on Raakel pitää huolta isänsä lampaista ja vuohista ja hän tulee tänne. Jostain syystä hänkin tulee aikaisin. Meille ei sitten kerrota, että mistä syystä hän nyt sitten tulee aikaisin tänne. Mutta kuitenkin hän tulee. Jakeessa 10, kun Jaakob näki Raakelin, äitinsä veljen Laabalin tyttären ja Laabalin lampaat ja vuohet, hän astui esiin, vieritti kiven kaivon suulta ja juotti enonsa lauman. Tämä on niin helposti luetaan läpi, mutta mun ymmärrys tästä tekstistä on, että meidän tulisi olla tässä vähän niin, mitä tapahtuu? Just ottaen huomioon, että tässä on niin paljon jauhettu tästä kivestä ja me tarvitaan enemmän ihmisiä siihen, että me odottaa niin kuin näin. Ja sitten tämä Jaakob, joka on niin kuin kuukauden matkan tehnyt ja hän kyseenalaistaa ja hän näkee nyt, että tuossa on Raakel ja hän tajuaa, että tämä on siitä, tuossa on ehkä mun tuleva vaimo ja niin kuin näin. Ja jostain kumman syystä tämä tyyppi Jaakob, hän astuu esiin ennen kuin hän menee puhumaan Raakelille mitään, mutta hän tietää kuka Raakel on, kun nämä paimenet on kertonut, niin hän astuu esiin, vierittää kiven kaivon suulta ja sitten juottaa ne lampaat kaikki siellä. Mun näkemys tästä tilanteesta, että kaikki on vähän siinä vähän niin kuin, että mitä se just teki. Ja silleen niin kuin, että siis se vieritti ton kiven niin kuin yksin tuossa ja ne muut paimenet ja niin kuin, että täällä nämä niin kuin useat paimenet vielä odottaa ja tämä tyyppi nyt vaan tuli ja teki tämän ja sitten hän juottaa kaikki nämä lampaat ja vuohet ja tilantavat. Mitä tässä oikein tarkalleen tapahtuu, niin vähintäänkin se näyttää olevan niin kuin yllättävä tilanne. Onko tässä jonkunnäköistä yliluonnollista voimaa, mitä Jaakob yhtäkkiä niin kuin saa vähän niin kuin Samson sitten hänen aikanaan. En tiedä, onko se vaan, että Jaakobilla niin kuin adrenaliinia, niin kuin, että no niin, nyt mä näytän tuolle naiselle, että mihin mä pystyn. Ja ihan hyvä niin siis, tälleen niin kuin sinkkumiehet ja muut, niin on se hyvä niin kuin näyttää mahdollisesti, näyttää mihinkä sä pystyt, näyttää, että susta on miestä johonkin, ei vaan passiivisesti niin kuin ajatella, että ei mitään niin kuin voi tehdä. Ja tässä hän niin kuin, ennen kuin hän puhuu, niin hän näyttää teoillaan, että hän saa asioita aikaan ja hän pystyy jollain tavalla auttamaan. Ja se on tietysti syystäkin sitten, että wow,
mies pystyykin vissiin, hän ei ole vaan joku niin kuin heikko, passiivinen sivuilla katsoja, joka ei mitään saa aikaan, vaan hän niin kuin tässä tekee tämmöisen yllättävän teon ja yksin vierittää tämän kiven siitä kaivon suulta ja juottaa tämän enonsa laumat. Tämä tilanne. Ja tässä kanssa, kun me ajatellaan, jos meillä on jos aikaisemmin me oltaisiin oltu taipuvaisia ajattelemaan, että Esau on se metsämies ja Jaakob on jotenkin semmoinen hento kukkakeppi mies, joka ei niin kuin pysty mihinkään, niin sitähän selkeästikään ei ole. Että vaikkei hän ole samanlainen kuin Esau, niin kyllä hän on niin kuin miehekäs mies. Vaikka on erilaisia, toiset tykkää olla enemmän kotona, toiset ajattelee enemmän, toiset on enemmän ulkoapäin, niin kuin riehuu jossain mettässä ja näin poispäin. On erilaisuuksia, mutta silti Jaakob on niin kuin fyysisesti vahva, ihan vaan, että hän on matkustanut tämän pitkän aikaa. Ja sitten hän tosiaan pyörittää jopa tämän kiven tästä ja myöhemmin hän tietysti, hän tietää eläimistä paljon ja mitä kaikkea tapahtuu. Eli ei tulisi ajatella, että koska hän on hento Esauhun verrattuna, että hän on jonkunnäköinen siinä semmoinen tietyllä tavalla jotenkin niin kuin ruipelo, joka ei pysty mihinkään, vaan kyllä niin kuin tietysti niin kuin elämäntilanteen mukaisesti, että ihminen ja mies, että hänellä on niin kuin voimia tehdä asioita. Sitten tietysti ikä vaikuttaa ihmiseen ja sairaudet ja muut, joka vie meiltä sitä fyysistä voimaa. Mutta ainakaan, että se ei ole syynä siinä, että me vaan laiskuttaa, istutaan jossain sohvalla jatkuvasti eikä saada mitään aikaan. Jaakob tekee tämän ja tosiaan juottaa nämä laumat. Sitten tämän jälkeen jae 11 Sitten Jaakob suuteli Raakelia ja puhkesi äänekkääseen itkuun. No kysymys ei ole tässä, että hän meni heti niin kuin suutelemaan, siis kyse on tässä, että hän niin kuin tervehtii. Ei ole siis romanttista suutelua tässä vaiheessa, tämä on siis niin kuin sukulaisen tai läheisen ystävän, jos ei ole pitkään aikaa nähnyt tai ikinä nähnyt niin kuin tässä tilanteessa, mutta tietää, että on läheistä niin kuin sukua ja näin, niin kuin lämmin halaus vastaava meidän kulttuurissa. Mutta siis hän menee ja suutelee, ja tosiaan miehet suutelee miehiä tällä tavalla kanssa niin kuin Raamatussa. Eli tämä ei tosiaan niin kuin mitään seksuaalista, niin kuin romanttista suutelemista. Ja sitten hän puhkee äänekkääseen itkuun. Miksi hän niin kuin itkee? No hän varmaan siinä niin ajattelee sitä tilannetta, että Jumala on johdattanut hänet niin kuin, viikkojen matkan jälkeen ja kaikista tässä. Ja nythän just se oikea henkilö, jota hän niin kuin tietyllä tavalla, tai samassa siitä perheestä ja näkeekin, ajattelee, näyttää olevan niin kuin love at first sight, rakkautta ensimmäisellä näkemisellä. Ja katsoo, että onko tämä se niin kuin Raakel ja niin kuin näin. Ja äänekkääseen itkuun tässä. Ja sitten jae 12, Jaakob kertoi Raakelille, että hän oli tämän isän sukulainen ja Rebekan poika. Ja sitten Raakel, nyt kun hän tietää, Raakel juoksi kertomaan isälleen, eli asuu tarpeeksi lähellä. Ja sitten jae 13, kun Laaban kuuli Jaakobin sisarensa pojan tulosta, hän juoksi tätä vastaan. Hän syleili ja suuteli Jaakobia. Tosiaan tässä on se esimerkki nyt, että tässä Laaban suuteli Jaakobia, joka ei tosiaankaan ole romanttista suutelua. Hän suutelee Jaakobia ja toi hänet kotiinsa. Jaakob kertoi Laabanille kaiken, mitä oli tapahtunut. Mitä hän tässä sitten niin kertoo, mutta varmaan ainakin onko se osa kertomus tästä, kuinka hän on juottanut nämä lampaat ja näin poispäin, siitä kuinka hän on lähtenyt isänsä, äitinsä kodista ja tullut tänne niin kuin etsimään vaimoa käytännössä. Ja hän kertoo tämän kaiken. Jakeessa 14 Laaban sanoi hänelle, sinä todellakin olet minun luutani ja lihani. Ja mehän tiedetään tästä Laabanista aikaisemmin. Nyt Laaban on vanhempi, hän on isä. Ennen hän oli tosiaan Rebekan veli silloin luvussa 24, kun Abrahamin palvelija meni hakemaan Iisakille vaimoa samasta paikasta. Sinä olet todellakin minun luutani ja lihaani. Kun Jaakob oli asunut
hänen luonaan kuukauden päivät. Nyt menee kuukausi, nyt hän on siellä kuukauden. Ja mitä tämä Jaakob nyt on tehnyt siellä? No hän on tehnyt sitä, mitä hän aloitti tekemään saman tien, kun hän tuli. Hän rupesi pitää huolta näistä lampaista ja vuohista. Ja selkeästikin sitten Laabankin ymmärsi siinä, että tämä tyyppi tietää, mistä hän puhuu ja niin kuin näin poispäin. Ja meille kerrotaan tässä jakeessa 15, Laaban sanoi Jaakobille, olethan sinä tosin sukulaiseni, mutta pitäisikö sinun palvella minua palkatta? Sano minulle, mikä on palkkasi. Eli hän palvelee tätä hänen sukulaistaan Laabania ja on niin kuin tehnyt ilmeisesti tosi hyvää työtä. Ja nyt sitten Laaban sille ymmärtää kuukauden jälkeen, että kai tästä on jotain palkkaakin, vaikka olet sukulainen. Että kyllä sä niin kuin ansaitset tästä hyvästä työstä. Okei, no nyt tulee tämä palkkaosio sitten tähän jakeessa 16. Laabanilla oli 2 tytärtä. Vanhemman nimi oli Lea ja nuoremman Raakel. Raakelista me ollaan jo kuultu ja hän on tavannut. Leasta ei olla vielä kuultu. Ja 17. Lealla oli miellyttävät silmät, Raakel taas oli kaunis vartaloltaan ja kasvoiltaan. Okei, tässä kuvaillaan Leaa ja jotkut Raamatun käännökset, niin kuin Bibliakin kääntää ja vanha kirkkoraamattu 3338 sanoo, että Lea oli pehmiä silmistään, niin kuin Biblia aikanaan, tai sitten vanha kirkkoraamattu, sameat silmät. Ja jopa on niin kuin englanninkielisiä niin kuin ESV, weak eyes, siis niin kuin, mikä sen, heikot silmät. Juuri tämä idea, että siis niin kuin pehmeä tai heikko, jokin, joka ei ole niin vahva ja niin kuin näin. Niin tässä on nyt siksi kysymys, kun taas Raamattu kansalle miellyttävät silmät tai 92 lempeät silmät. Tässä vähän niin kuin käännökset sitten kääntää eri tavalla, mutta siis sana on sana, joka kuvailee jotain, joka on pehmeää, joka on jollain tavalla heikkoa. Se kysymys nyt sitten on, että onko tämä naisen silmien kuvailemisessa käytettävä sama, onko se hyvä asia? Onko hyvä, että naisella on tietyllä tavalla pehmeät tai heikot silmät, vai onko se niin kuin huono asia enemmän, niin kuin, että jotenkin että ne näytti jollain tavalla kummalliselta ne silmät, tai jotenkin, mitä se niin kuin sameat silmät tai pehmeät silmät, vai oliko se nimenomaan, että se on miellyttävä? Itse, vaikkei tämä nyt vaikuta suurtaan tai jotain, mutta itse kyllä kallistui nimenomaan tähän, miten Raamattu kansalle kääntää, että se tarkoitus oli, että miellyttävät silmät, niin kuin sirot, niin kuin naiselliset, siis naisellehan on kauneus se pehmeys ja tietynlainen heikkous naisena. Siis naiset on vahvoja, kyllähän sitä niin kuin määrin ymmärrän, mutta semmoinen jotenkin niin kuin, tällainen niin ei ole kaunista naiselle. Niin kuin tietty niin kuin sirous ja kauneus, joka niin kuin naisessa silmissä, niin kuin että se on semmoinen niin kuin hienot, niin kuin miellyttävät silmät. Näyttää olevan se tosiaan, että Lealla oli, niin kuin, että olipa niin kuin kauniit silmät. Ja niin kuin tiedätte eri ihmiset, voi nähdä, että onpa erityisen kauniit silmät jollain henkilölle, sirot kauniit silmät. Lealla näyttää olevan nämä, kun taas sitten Raakel oli kaunis vartaloltaan ja kasvoltaan. Eli se vertaus ei näytä olevaa, että Lealla on niin kuin huonot silmät ja ei mitään hyvää mainintaa hänestä, mutta Raakelilla on käytännössä kaikki hyvät, vaan se näyttää olevan, että Lealla on kyllä kauniit silmät, mutta Raakel näyttää olevan niin kuin vielä enemmän niin kuin jopa niin kuin vartaloltaan ja kasvoiltaan muutenkin niin kuin vielä miellyttävämpiä ja näin poispäin. No, loppujen lopuksi sillä on paljon väliä, kumpi se on, mutta kuitenkin itse mä joskus aikanaan mietin, että mitä se tarkoittaa, että mitä tarkoittaa sitä sameat silmät ja millä tavalla se on jotenkin huono, katsokoon jotenkin kierroa jatkuvasti vai mitä se niin kuin tarkoittaa. Uskon, että se on hyvä asia, että hänen silmänsä oli miellyttävät. Jae 18, Jaakob rakasti Raakelia. Näin me vaan kerrotaan. Ja ilmeisesti siitä heti alusta lähtien jossain määrin vähintäänkin tässä tilanteessa hän niin kuin rakastaa tätä Raakelia. Ja niinpä hän sanoi Laabanille, minä palvelen sinua 7 vuotta saadakseni nuoremman tyttäresi Raakelin. Me ehkä ajatellaan, että onpa niinku erikoista ja niinku meidän kulttuurissa ei silleen, että annaks mun tyttären mulle ja mä annan sulle vaikka 7 kamelia tai palvelen sulle 7 vuotta tai jotain muuta näin. Mutta vähintäänkin meidän tulisi ymmärtää tästä se, niin kuin miehet, sinkkumiehet ja muutenkin näin, että jos on niin kuin, jos sä että hei mä haluan ton naisen vaimokseni,
niin sun täytyy olla valmis tekemään jotain sen puolesta. Jos et sä vaan niin millään tavalla pyri sitä etsimään ja todistamaan itseäsi, niin ei se kummaa ole kanssa, että jos ei se isä tai ei se nainen halua sua välttämättä. Jos jollain tavalla sun täytyy osoittaa itsesi ja on valmis tekemään työtä sen puolesta ja vaikka rehkimään sitten pitkää päivää, että saisit hänet. Ja tässä tilanteessa 7 vuotta. Siis ajattelin sinkkumiehestä helposti, koska mä löydän vaimoa näin. Ja tässähän on 70 Jaakob. Ja nyt hän on löytänyt sen, että mä haluan tuon vaimon sitten. 7 vuotta. 7 vuotta. Ja sitten että jollekin, että 7 viikkoa, 7 kuukautta on liian pitkään. 7 vuotta. Ja sitten meille kerrotaan hänelle, mitä Laaban sanoo. Laaban vastasi, on parempi, että annan hänet sinulle, kun että antaisin hänet jollekin toiselle. Jää luokseni. Sitten jae 20. Niin Jaakob palveli Raakelin vuoksi 7 vuotta, ja ne tuntuivat hänestä muutavilta päiviltä, koska hän rakasti Raakelia. Eli vaikka 7 vuotta on pitkä aika, niin tässä meillä tosiaan kuvalta, kun hän oli että hän on man on a mission, siis tämä on missio, tämä nainen täytyy saada, tämä Raakeli, hän on rakastunut tähän Raakeliin ja hän haluaa hänet ja hän on valmis raatamaan seurat 7 vuotta ihan vaan tätä ja odottaa ja näin. Ja huomaa, hän ei tietysti ota Raakelia heti vaimokseen, hän odottaa ja hän ei yhdy häneen seksuaalisesti, eli seksi ennen avioliittoa ja mitään ei. Siis hän tietää, että tietyllä tavalla on luvattu tämä, mutta hän odottaa sen 7 vuotta ja sitten tulee nämä häät ja mitä siinä nyt sitten tapahtuu. Mutta kuitenkin hän odottaa ja hän on valmis raatamaan, tekemään työtä 7 vuotta. Niin tulisi sitten miehenkin olla valmis osoittamaan itsensä uskollisena ja joissain tilanteissa mahdollisesti jopa odottamaan jopa pidempiäkin aikoja, jos sille on tietty tarkoitus. Sitten, mitä tässä nyt tapahtuu? Meni nopeasti, tuntui niin kuin olisi viikko, vaikka oli 7 vuotta, kun hän ei rakastunut. Jae 21. Sen jälkeen Jaakob sanoi Laabanille, anna minulle vaimoni, sillä palvelusaikani on täyttynyt ja tahdon mennä hänen luokseen. Ja kysymys ei ole vain, että tahdon mennä hänen luokseen. Totta kai hän on nähnyt ja varmaan jutteli useinkin Raakelin kanssa 7 vuoden aikana, mutta siis kysymys vaimona yhdyntä ja kaikki, mitä avioliittoon kuuluu. Tahdon mennä hänen luokseen. Ja 22. Silloin Laaban kutsui kokoon kaikki paikkakunnan asukkaat ja laittoi pidot. Nyt pidetään häät, pidetään juhlat. Ja ihmiset on todistamassa tässä nyt, että näin. Tämä on eri kulttuureissa eri tavalla tapahtuu, mutta kuitenkin se perusasia on, että tehdään liitto toisen henkilön kanssa. Ja miten tämä sitten siinä tapahtui, niin tämähän on nyt sitten, meille ei kerrotakaan mysteeri. Oli pidot, he söivät paljon, he varmasti joivat viiniäkin paljon ja niin kuin me tiedetään Raamatussa vastaavissa tilanteissa oli se Jeesus, joka teki paljon viiniä vedestä häissä ja näin poispäin. Niin tässä kuitenkin, mutta sitten jakeessa 23, mutta illalla hän ottikin tyttärensä Leean ja vei hänet Jaakobin luo ja tämä yhtyi häneen. Eli Laaban tietoisesti ottaa sen toisen, sen hieman vanhemman tyttären. Huomaan, näähän on siskoja, ihan niin kuin Esau ja Jaakob oli veljeksiä. Ja Jaakob petoksella lopulta sitten niin kuin vie sen siunauksen niin sanotusti hänen isoveljeltään. Ja nyt on tässä nämä 2 siskoa. Ja nyt Laaban toimii petoksella pettäjä Jaakobia kohtaan. Ei sitä, en mä usko, että Laaban välttämättä tiesi mitään siitä, mitä on tapahtunut, mitä Jaakob on tehnyt. Ei se pointti ole se jotenkin, että Laaban tietoisesti, että hei, mä annan muuten samalla mitalla takaisin Jaakobille tai näin. En mä usko, että kyse on siitä ollenkaan. Mutta Jumalan kaitselmuksessa tämä on se tilanne. Jumalan niin kuin suunnitelmassa ja näin. Niin tämähän on, että nyt sä niität sitä, mitä sä kylvät. Katsotaan, miltä susta tuntuu nyt, kun miten sua kohtaan tehdään näin. Tee muille
niin kuin tahtoisit, että muut tekevät sinulle. Petä muita, nyt sinua petetään. Hän yhtyi häneen, hän ei tajua, kuka se on. Oliko se sitten, että hän on niin väsynyt. Ja tietysti nämä siskojen näyttää jossain määrin tietysti aika samalta varmaan, vaikka eroja. Oliko hän sen verran juopunut ja väsynyt siinä ja innoissaan naimisiin, että hän oikein tajua ja huomaa. Oliko huntu liian paljon siinä jotenkin edessä, että ei hän huomannut. Meille ei kerrota, mutta kuitenkaan hän ei tajua, kuka se on, kun hän yhtyy hänen kanssaan. Hän luulee, että se on Raakel. Ihan niin kuin hänen isänsä luuli, että se oli Esau, jota hän siunasi, kun hänen poikansa valehtelee päin naamaa. Ja sitten meille kerrotaan, että jae 24, Laaban antoi orjattarensa Silpan tyttärelleen Lealle orjattareksi. Siinä mainitaan, ja tämä tulee sitten myöhemmin tarinassa, tämmöinen detalji, mutta tässä vaan mainitaan. Jae 25, kun tuli aamu, Jaakob näki. Kirjaimellisesti tässä on taas se sana katso. Aamulla katso, behold, huomaa. Nyt tulee niin kuin se niin kuin, tada, revealing. Me tiedetään jo, että se on Lea. Jaakob ei vielä tiedä. Ja nyt tässä tulee, että Jaakob näkee ja hän katsoo sitä naista, joka on hänen kanssaan, jonka hän nyt on naimisissa. Ja se ei ole se, jonka puolesta hän on nyt tehnyt töitä viimeiset 7 vuotta, vaan se on Lea. Se on Lea. Ja sitten Jaakob menee Laabanille ja sanoo, mitä oletkaan minulle tehnyt? Enkö ole palvellut sinua Raakelin vuoksi? Miksi petit minut? Jopa ironista, kuinka petturi nyt on vihainen toiselle, että toinen pettää häntä. Jos jotain, niin voitaisiin sanoa, että Laabanin petos on lievempi kuin Jaakobin petos omalle isälleen. Ainakaan Laaban ei tässä suoraan niin kuin huulillaan valehdellut. Hän enemmän teki tämän, kun taas Jaakob itse valehteli useaan kertaan ja jopa käytti Jumalan nimeä osana hänen valehtelutaktiikkaansa. Jossain määrin se on niin kuin, jos jotain, niin se on jopa pienempi petos, minkä Laaban on tehnyt. Silti syystäkin Jaakob on tietysti todella vihainen tästä. Ja mitä ihmettä, miksi petit minut? Laabanilla on syynsä tietysti, ihan niin kuin Jaakobillakin oli syynsä siihen, että hänen isänsä toimi väärin ja kaikki tämä monimutkainen tilanne ja mitä siinä oli. Mutta Laaban vastaa jakeessa 26, meidän seudullamme ei tehdä niin, että nuorempi annettaisiin ennen vanhempaa. Vietän nyt tämä viikko loppuun, niin myös Raakel annetaan sinulle palkaksi, kunhan teet minulle työtä vielä toiset 7 vuotta. Okei, nyt on, että vietä tämä viikko loppuun, siis häämatka niin sanotusti, hääaika, siis, ja siinä tietysti 7 päivää, että olet hänen kanssaan ja mitä luultavammin Raakel tulee raskaaksi, ei Raakel, tässä Lea tulee raskaaksi siinä viikon aikana. Ja se oli tietysti se toivomus ja tahto syystäkin. Ja vietä tämä viikko loppuun ja sitten hän sanoi, että no saat kuitenkin sen toisen tyttären vielä. No ja sitten kunhan teet vielä 7 vuotta työtä. Jaakob suostui siihen ja kun hän oli viettänyt sen viikon loppuun, Laaban antoi myös tyttärensä Raakelin hänelle vaimoksi. Laaban antoi orjattarensa Bilhan tyttärelleen Raakelille orjattareksi. Jaakob yhtyi myös Raakeliin ja hän rakasti enemmän Raakelia kuin Leaa. Niin Jaakob palveli Laabanin luona vielä toiset 7 vuotta. Eli kun häämatka on ohi Lean kanssa, niin sitten hän kyllä saa sen Raakelin siinä, mutta nyt se on niin kuin, että okei, hän rakastaa Raakelia vieläkin, mutta nyt tämä tilanne, että nyt hän on niin kuin 2 vaimoa ja tästä ei seuraa mitään hyvää, niin kuin Raamatussa ikinä ei seuraa hyvää siitä, että on 2 vaimoa, koska se ei ole se, miten Jumala on luonut. Jumala loi Aatamin ja Eevan, ei Aatami, Eeva ja Maria tai jotain tällaista, vaan yksi nainen ja yksi mies. Niin tässä sitten, ja sitten kaiken näköistä, mitä ongelmia näistä tulee, eripuraisuutta ja tappeluja. Ja tässä mainitaan jopa nämä palvelijattaret, jotka sitten myös saa lapsia Jaakobilta. Ja
Kaos jatkuu. Silti Jumala tämän kaiken kautta, hän tekee hänen siis Jumalan uskollinen työ ja suunnitelma menee eteenpäin. Ja Jeesus, meidän Herrammehan on tämän Petturi Jaakobin lapsi. Siis Jeesus on Iisakin poika ja hän on se, joka se Abrahamin siunaus, jota me ollaan katsottu monta kertaa, se tulee kaikille maan sukukunnille Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja hän on se, jonka kautta miehet, kun Jaakob saavat syntinsä anteeksi uskosta Jeesukseen Kristukseen ja petolliset jopa naiset, niin kuin Jaakobin äiti Rebekka saa syntinsä anteeksi uskosta Jeesukseen Kristukseen ja niin kuin Jaakobin isä Iisak saa syntinsä anteeksi uskosta Jumalan lupauksiin ja odotukseen siitä tulevasta pelastajasta, joka on Herramme Jeesus Kristus. Mutta tässä on siis Jaakobin rikkinäisen perheen alku. Ja tosiaan kun luet Jaakobin elämää, niin on tiettyjä asioita, mitä oppii. Okei, teet työtä hyviä tässäkin ja okei, niin kuin on valmis tekemään työtä vaikka 7 vuotta vaimon tähden tai niin kuin näin. Ja hänen niin kuin uskonsa ja luottamuksensa tietyissä tilanteissa on esimerkillinen ja kaikki muu. Mutta samaan aikaan siinä on niin kuin iso tällainen kertomus varoittavaa esimerkkiä. Ja konkreettinen kertomus siitä kanssa, kuinka me nähdään petoksen siemenet, jotka Jaakob kylvää omalla käytöksellään ja teollaan, kuinka nämä petoksen siemenet nyt sitten kasvaa ja tuottaa hedelmää häntä kohtaan. Ja tämä petoksen yllättävä palkka, joka tulee tässä, ja se vaan jatkuu hänen loppuelämänsä. Ja hän kärsii niiden päätöksien tähden. Hän kärsii niiden päätöksien tähden. Ja niin kärsimme mekin vastaavissa ja kaiken näköisissä väärissä. Oli se Steve Lawson, mikä tahansa asia sitten johti siihen, että hän laiminlyö vaimoa. Mä en tiedä niitä yksin, mutta sen mä tiedän, että se ei tule niin kuin mistään. Se jollain tavalla alkaa jostain pienistäkin asioista. Oli se sitten petosta tai laiminlyöntiä tai ylpeyttä tai itsekkyyttä tai mitä tahansa muuta, niin se tavalla tai toisella se sitten kasvaa ja ajallaan, kun se kylvää ja antaa kasvaa, niin sitten yhtäkkiä jossain vaiheessa se tulee nyt pinnan yli ja näkyy se synti siinä räikeänä, mutta se on kasvanut siellä pitkän aikaa, mahdollisesti vuosia toisensa jälkeen jo niin kuin pinnan alla. Ja se suuri varoittava esimerkkihän juuri meille on sitten nimenomaan sitä, että me emme eksyttäisi itseämme. Me emme voi sille, miten toinen henkilö tekee ja toimii muuta kuin tietyissä tilanteissa rohkaista heitä toimimaan oikein tai tekemään parannusta. Tai niin kuin luimme Galatalaiskirjeessä luvussa 6, että veljet, jos joku tavataan jostakin rikkomuksesta, ojentakaa te, siis auttaa häntä ja näin poispäin ja kertoo hänen vääryydensä. Mutta loppujen lopuksi me emme pysty niin kuin elämää toisen henkilön puolesta, mutta meidät on kutsuttu siihen, että meidän tulee niin kuin Galatalaiskirja luku 6 ja 4, tutkikoon kukin omat tekonsa. Silloin hänellä on kerskumista vain siitä, mitä hän itse on, vertaamatta itseään toisiin. Sillä jokaisen on kannettava oma taakkansa. Ja sitten älkää eksykö, Jumala ei salli pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Jos sinun elämäsi vaiheesta kirjoitetaan vastaava kertomus niin kuin Jaakobin elämästä, niin kuvaillaanko siinä tilanteita, jota myöhemmin henkilö voisi nähdä, että kyllä mä näin, kyllä tuon pystyi veikkaamaan jossain määrin, että kun se Miska käyttäytyi noin ja se teki noin ja niin sitten se johti tohon ja tohon ja niin kuin näin, että eihän tämä nyt kovin yllätys, kyllä kun me nähdään tämä kertomus tai sinusta niin kuin näin, niin tietoisuus siitä, että onko Jumala minun elässä asioita, joita mitä laiminlyön, teen väärin tai kylvän jotain katkeruutta tai itsekyyttä tai ylpeyttä tai vääriä ajatuksia tai mitä tahansa se onkaan, että Jumala armossaan näyttäisi meille ja meillä olisi nöyryys tehdä parannusta siitä ja olla varoillamme ja ennen kuin
ne asiat johtaa semmoisiinkin tilanteisiin, jotka on mitä niin kuin surullisimpia asioita ja sitten rikkoo niin kuin aivan järisyttävällä tavalla ihmisiä ympärillämme tai jopa seurakuntia tai mitä niin kuin Lawsonin tilanteessa. Onko se varoittava esimerkki meille? Ja yhden jakeen mä unohdin lukea, mä oon tässä valmis, mutta tämä niin kuin roomalaiskirje jae 15. Roomalaiskirje jae 15 ensimmäisiä jakeita siitä, niin meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia, eikä elää itsellemme mieliksi, olkoon kukin meistä lähimmäiselleen mieliksi hänen parhaakseen, että hän rakentuisi. Ei Kristuskaan elänyt itselleen mieliksi, vaan niin kuin on kirjoitettu, niiden herjaukset, jotka herjaavat sinua, ovat osuneet minuun. Meidän tulee siis rakastaa lähimmäistä, me pyrkiä auttamaan heitä ja vahvistamaan heitä, eikä vaan ajatella meidän omaa napaa siinä mielessä ja mikä on meille hyvä jatkuvasti näin poispäin, vaan todellinen Jumalan rakkaus pyrkii rakastamaan toisia. Niin sitten tässä jae 4, kaikki mikä on ennalta kirjoitettu. Ja uskon, että tämä viittaa niin kokonaisuudessaan koko vanhaan testamenttiinkin. Mukaan lukien tämä jossain määrin vähän kummallinenkin detaljit siitä Jaakobin elämästä ja kiven vierityksestä ja vaimon löytämisestä ja kuinka hänen petollinen käytöksensä saa nyt petollisen palkan. Niin kaikki mitä on ennalta on kirjoitettu meille opiksi. Se on kirjoitettu meille, että me oppisimme. On paljon varoittavia esimerkkejä, on paljon lohduttavia esimerkkejä. Jumalan uskollisuus, joka on se lohduttava todellisuus siinä kaiken sen läpi. Jumala tekee tahtonsa ja hänen suunnitelmansa menee eteenpäin jopa syntisten miesten ja naisten elämän kautta. Mutta se on kirjoitettu meille opiksi, meidän tulisi oppia ja ymmärtää, että meillä kärsivällisyyden ja raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan. Niin, että te yksimielisesti yhdestä suusta ylistäisitte meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumalaa ja Isää. Ja sitten hän jatkaa siinä, mutta me lopetamme tähän. Auttakoon siis Jumala soveltamaan näitä totuuksia ja näitä varoittavia esimerkkejä meidän omaan elämäämme ja eri elämän tilanteisiin, että oppisimme näistä. Herra, me kiitämme, että sinä olet uskollinen. Me kiitämme, Isä, että sinä olet aina uskollinen. Me kiitämme, Jeesus Kristus, että sinä olet uskollinen aina. Herra Jeesus Kristus, sinä olet täydellinen paimen. Sinä olet paimenten paimen. Sinä olet se, joka et ikinä ole tehnyt mitään väärää, etkä ikinä tule tekemään mitään väärää. Auta meissäkin meidän elämässämme, kun oli sitten pettymykset, kun suuret johtajat, kun Steve Lawson lankeavat, tuovat häpeää sinun nimellesi tässä, tai muut tilanteet, jotka jollain tavalla lannistavat meitä. Auta niiden olla muistutuksia siitä, että me rakastamme Herraa Jeesusta Kristusta. Hän on meidän pelastajamme ja me rakennamme elämäänsä hänen varaan. Me emme rakenna elämäämme kenenkään saarnaajan, vaikka kuinka hyvä tai uskollinen pastori olisikaan. Me emme rakenna elämäämme hänen elämän varaan, koska me tiedämme, että jopa parhaimmat ikävä kyllä tavalla tai toisella ja eri tilanteissa ja jossain räikeissäkin esimerkiksi voivat tehdä vakavaa syntiä ja jollain tavalla niin kuin haaskata elämäänsä näissä asioissa. Herra, auta meitä muistamaan, että meillä on Jeesus Kristus, meidän Herramme, ja hän on todellinen, hän on täydellinen, hän on aina uskollinen. Ja että kun me näemme muiden asioiden pettävän suuntaan tai toiseen, niin se vahvistaisi meissä rakkautta Jeesuksen Kristuksen, hän joka on itse tie, totuus ja elämä. Ja ilman häntä ei kukaan tule Isän luokse, että me rakastaisimme häntä enemmän ja rakentaisimme meidän elämäämme enemmän hänen elämänsä varaan, hänen päälleen se kallio, joka ei petä, ei ikinä ei ole pettänyt eikä ikinä tule pettämään.
Auta meitä siis tässä ja anna anteeksi kaikki väärät ajatuksemme, väärät sanamme, tekomme, synti, petos, joka mahdollisesti tavalla tai toisella meidän elämässämme näkyy, valheet tai itsekkyys tai ylpeys tai katkeruus tai pelkuruus tai seksuaaliset synnit, himot tai väärät ajatukset. Mitä tahansa se onkaan, Herra, auta meitä taistelemaan niitä vastaan, että emme antaisi alaa, emme rupeisi kylvemään vääriä ajatuksia elämässämme, vääriä tekoja elämässämme, jotka sitten ajallaan väärät ajatukset antavat sitten, siis he kasvavat ja antavat hedelmää vääryydessä. Varjele meitä, Herra, siitä. Auta meitä auttamaan toinen toisiamme, auta meitä seurakuntana rohkaisemaan toinen toisiamme. Ja kun tilanne sitä vaatii, jopa pyytämään toinen toisiltamme anteeksi ja tunnustamaan syntimme toinen toisillemme, että me vaeltaisimme uskollisuudessa ja pyhyydessä Kristuksen Jeesuksen, meidän pelastajamme tuntemisessa. Varjele meitä, auta meitä näkemään meidän elämässämme niitä heikkoja kohtia, joissa meidän tulisi tehdä parannusta, jotta emme sitten joutuisi näissä tietyissä elämäntilanteissa enemmän ja enemmän kauemmaksi, joka sitten myöhemmin rikkoo oikein suurella tavalla suuntaan tai toiseen. Varjele meitä. Me luotamme, Herra Jeesus, sinuun ja kiitämme, että Pyhä Henki on annettu meille, meidän elämäämme ja me uudistaa meitä sinun tuntemisessa. Auta meitä siis vaeltamaan hengen mukaan, vaeltamaan hengessä Jumalan sanan tuntemisessa. Tätä rukoilemme ja pyydämme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.